Tuossahan puu. Terve. Kaappen on tuo. Täältä tullut Kainnun korpi elämä. Ei tuo, kun tuo. Kato semmoinen, että se pysyy se yllä. Leena on tässä arskartelemassa ja minä olen Arvolan kotissa taas käymässä. Niin sormen leikkasin tuota. Sipulia listi ruokkorvasti laittamaan. Niin nyt jätin tuosta tuonne luuhun asti. Niin piti käydä. Pistivät siihen vähän sen liimaa. Sanoit, että on niin siisti jälkeen. Terävällä puukolla se siisti tullut. Joten nyt tokeri, en tiedä mikä siitä sitten. Niin Leenalla on tuossa semmoinen askarteluhomma, niin se tuota tappia laittaa tuossa. Semmoinen sydänjuttu tuossa on. Minäpä näen tämän. Siihen saa reikkiin tappia pannut. Semmoinen uusi askarteluhomma. Onhan meillä nämä määkkiä kesken vielä, mutta onpa meillä aikoo rakennellaan aina näin. Miten sulla päivä on kulunut? Siinä se on vain mennyt. Joo. Niin se on. Kohta on nukkumaan menoaika. Näin se on. Kävi Leena syömässä tuossa. Ei siihen mene siihen. Siinä on kato se jalka, että se pysyy pystyssä. Hyvin se onnistaa siltä tuo kyllä. Siinä on sellaista aivojumppaa. Vai mitä? Mm-hmm. Onko se sitten tuommoinen pitää tehdä? Aina sovi miettiä, että miten sitä tekisi tänne viihykettä. Sitten jotain aina touhuta. Tappi mennä. Ja semmoisia isoja palloja, että pallot pani sitten. Ei ole, jos ei tiedä. Niin. No ei mulla taida olla kotona niin paljon. Näitä pitäisi olla 50 on tätä tappia tuossa. Olla semmoista isompaa palloa. Tietysti sorvilla saisi, mutta on aika iso ura. Äkkiä sitä pörräyttäisi. Neljältä tulisi aina yksi, neljältä yhdellä kertoa. Niin äkkiä niitä 10 tekisi, tai toista 10. Niistähän se tuli. Kenekä nämä mennään? Ei, sinulle minä tulen tämän. Saadaan askarrella aina väliin. Ei ole mukaan. Välillä touhuta. No niin, kaksi on ylittää. Niille ei ole paikkaa. Minä varalta tuo, että sattuu, että ei ne käy siihen. Kerrot sinä vielä pois. Vai jätätkö sinä siihen? Ei, enkä jätä. Tä? Ei, se on tappi. Niin, mutta nämäpä kerrätkö sinä? En kerro. Joo, tämä pinno, tämä side tippuu pois. Onko ne sairaalassa panneet? Sairaalassa panneet. Siinä on viinirupeille, jos jaksat syyä. Ei niitä pakko ole, mutta... Onko ne hyvää makuusia? On, joo. On. Tämä on aina meillä tämmöistä herkuttelua tämä. Meidän videot Leenan kanssa. Ei nyt kehtaa ennen lähteä minnekään. Maanantaina ainakin tulen käymään sitä. Täällä sitten, että en tiedä huomenna. Että aiot tulla huomenna sitten. Yksi päivä väliä pitää. Tämän päivän olisi pitänyt, mutta se ei nyt tämä tapahtumassa. Kannattaa se käydä aina hoitamassa. Mä tää kuulun. Joitko sä tulla mehuun? Tää? Puolellakin. Minkä tekit kokonaan? Kun eivät kaata, ne ei nyt tahtu. Jaa, kato, kun pitäisi juoda paljon.
Pidä nyt tauko. Minä voin tuohon tuoda antaa sulle vesilasi. Että ei tuota... On päät tärkeä, että on paljon juopi. Onko se käsi ollut kippeä nyt? Ei ole, kato kun minulla ei ole tarvinnut nostella. Jaa, no niin, se on. Ei kannata nostella nyt. Ei tota, mene kippeisiin. Ei tarvinnut ketään käydä tänne. Ei maajakaan kerran tullut vielä. Mutta on vaan tuota mikkiä. Onko teillä mikkiä? On se tuolla sulla kaulassa. Anna vaan olla. Voit sä vähän jättää väliä sitä, että et niin ihan yhteen mennä. Niin ei syykö? Niin, on ihan pikkusen väliä. Ei tuu liikkuu sinne. Minä annan sulle vettä sulle kohta tuota. Ei tänään menty ulos. On siellä kylmäkin, viilempi ilma 16 asti. Rupet sä keräämään nuo tapit pois. Ei ne käy, ei ne ole ylimääräisiä. Keräpäs ne siihen sitten. Siinä sitä hommaa. Onko se tiukka? On vähän saattaa ahas. Siinä on 50 tappia. On aika paljon. Joo. On niitä. Kotvasovi. Siinä sitä satoo. Sillä on paljon sulle terveisiä taas laittaa. Lehnälle vie terveisiä. Minäpä nyt tuon sulle. Muistavat kahtoa aina. Kirjoittajilla ovat sinulle ja minulle. En minä ole sinun suuttunut, vaikka minä tuota niin. Lähennin tästä välillä, niin tulee. Niin. Omalle puolelle. Pitihän se on käydä syömässä välillä. Onhan se sitä, että on syötävä. Olisipä laske, että montako niitä on. Enpä kettu. Laskepa paljonko tästä nyt. Siinä oli kaksi. Yksi tele ota. Siinä on neljä. Kuusi. Kahdeksan saa tuplat, jota kaksi. Kymmenen. No niin. 12. Niin. Totta. Semmonen pelipaikka. Tämmönen näin. Täällä on nämä tapit ja tuota pikkusen jalkoja. Minä vaan tämän niin, että ei ihan kuiva. Syö vain, kato tänne, niin minä vien sen laatikon pois. Tullaan syötyvään. Ei jää kuiva. Tahtoo sulla jäädä sitten, että jää syötyvään. Roidottaa. Tiedä, me tuota tosiaan. Leena on kato tuossa. Leena syöpöttelyä ja tehtävääkin. Siinä sitä aina tuon tehtävän tekköä joka kerta. Vai mitä? Saat sinä itsekin aina tehdä. Hoitajien kanssa. Eipä ne tai joutu teillä ole.
se laatikko sitten viippoo. Joo, ei muuta kuin tuota kiitoksia vaan kaikille katsojille. Niin tästä tuli tämmöinen video nyt tänä päivänä taas tein Leenan kanssa. Niin kaikkea hyvää sinne ja hyvää toivotellaan Leenan kanssa. Sano kiittele sinäkin, kun olet katsonut meidän videon. Ja suussa on ruoka. Joo, meillä aika loppuu kohta. Kiitoksia, tämä tulee huomenna aamuna sitten. No niin, sano sinäkin kiitoksia. Kiitoksia. No niin. Huomenna aamuna tulee uudelleen. Niin tulee. Ja huomenta vielä. Ei muuta kuin hei hei. Hei hei. No niin, hyvin täällä Leena pärjää. Moi moi.